Sulla on video päällä? Oo. Kaveri saa kyllä pistää tän pojalle, että näin se automies hommat hoitaa. Joo. Tää on kyllä niinku oikeasti. Tätä ei kyllä joka päivä näje. Ei paljon pöhölömpää voi enää olla. Häh? Ei paljon pöhölömpää voi enää olla. No ei se oo pöhölä, jos ne toimii. Tulee. Poliisit näkee, niin varmaan loppuu kuljetus siihen. No siinä mielessä joo, mutta... Ei tule kelepaa mihinkään tommonen kuljetus. Se on insinöörityön mestariteos tossa noin. Se on insinöörityö kaukana tuossa. Ei ole, kun siellä on oluttakin mukana, niin kyllä se on insinöörityö. Se on taas kaksi eri asiaa. Tuntuu, että työ ootatte, että epäonnistuu. Pitää saatiin johonkin saada näin kotivideoihin, kun se tippuu. Nimenomaan. Ei hätää, mä kysyn nimet varmuuden vuoksi jälkikäteen, niin voi antaa krediitit. Ei se autourheilu ihan tämmöinen. Ei ihan autourheilussa kai tätä kyllä. Ei tulla kattoon, että mitenkä ne ottaa. No mä kattelin jo kaukaa, että mikä helvetti. Kova luotto on kyllä Omegan jousia kaari. Ei siinä. Poliisit tykkää hyvää tosta, kun ne näkis tiepään loppuun. Ajo varmaan siihen. Ei tommonen kelepaa mihinkään. Nyt kun ne ottaa tosta Omegasta tuon remmin pois, niin ai et. Ajoo tuulilasi äkkiä tosta pois. Täytyy olla nosturilla jollain. Ei, nyt mä muuten ymmärrän, miten ne on se ottanut. Ja kato, valottaa tuon Omegan taaksepäin ja sitten ottaa tuon... Joo. Joo. Laskee eteen. Niin, että se tulee sitten noita. Siinä on viinissä, kato, Omegan keulassa. Joo. It's not stupid if it works. Ajattelisin, että peräkärry olisi helpompi tonne sitten. No säästää enemmän bensaa, kun tarvitsee yhdellä autolla tulla. Niin, mutta peräkärry olisi vielä tossa, että mitä on. Voi kun olisi huomenna tällainen ilma. Näkyy. Oi oi. Olivat kuulemma jostain netistä löytäneet ohjeet, että miten nuo saadaan päälle. No niin. Nyt siellä on liinat irti, niin vai onko? Mistähän asti ne on tullut? Ei mitään. No jotain, tuossa oli Iisalmesta mainittuna, mutta... No joo. On sieltä on 300 tänne. No ei. No ei niin. 2,5 2,5 on siellä eikä lähempänä. No joo. Omega lasketaan omalla painolla.
on kyllä vetokoukku aika aika kyllä kovilla. Jos tuohon tulee isompi impakti kisassa tuohon Omegan keulaan, niin mitenkään ne meinaa sitten pistää tuon takaisin nippuun. Tonne mettään. Ei se nostaa, kato tolla Niin, lavalla, joo. Nyt menee konepeltisistä. Ja ne vetää sitten tuolla vinssillä sen Joo. pohon ja sitten Räsähtää koko komeus tuohon rautaan. Lidlissä on käyty, kun on tänne tultu, kun katsoo olutta. Ja kun katsoo ohjelma, siellä on paistopisteitäkin kiety. No niin. Tää on jännimmät 8 minuuttia, mitä mä oon elämässäni käyttänyt. Mitenkä ne ottaa ton pois tuolta. Ajetaan taas tähän ja Jos ei tästä muuta, niin tästä tulee Suomen hauskimpia kotivideoihin pätkä. joo. Ei, älä sano. Kyllä.
Nyt saa. Oi. Niin joo. Perustaa laskee tuon auton mukaan. Näköjään ovat yrittävät, ovat No johan. taputukset ja hatun nosto. Kyllä. Se oli melkein mun taikatemppu. Kyllä. Kyllä tää pitää taputtaa. Melkein mun taikatemppu. Älä kohon.